10V juhlavuosi Vevexille, hyvää tätä vuotta. Mennään 10 vuotta ajassa taaksepäin porukoitten yläkertaan. Vevex Oy on erikoistunut pidentämään pesutilojen käyttöikää huolto- ja kunnossapitotöillä. Meidän palveluihin kuuluu kemialliset puhdistukset, saumojen vaihdot ja kaikkea muuta siistiä, millä ollaan saatu jo 10 vuotta kylppäreistä taas siistejä, kestäviä ja helppohoitoisia. 10 vuodessa on saatu kerrytettyä muutakin kuin lisäkiloja meikäläiselle. Yrityksessä on karttunut kokemusta 220 työhenkilövuotta ja voi sanoa, että Vevexin tekeminen on 10 vuoden takaa kehittynyt paljon. Astutaan vuoteen taas alan parhaimmilla resursseilla. Lähes 3000 arvostelua ja moninkertaisesti tietty enemmän kohteita takana, tähdet Trustmaritissa 4.6. Meillä on täällä alan kokeneimmat tekijät, takuu- ja laatuvastaavat sekä ystävälliset ja ammattitaitoiset asiakasvastaavat valmiina auttamaan sua. Me saadaan huolettua todella kuluneista kylppärin pinnoista parhaimmillaan ihan kuin uusia. Iso remonttia reilusti nopeammin, halvemmalla ja ympäristöystävällisemmin. Jos täysremppa kylppäriin ei kiinnosta, mutta jotain pitäisi tänä vuonna tehdä, Vevex on se jotain. No, mitä sä vielä mietit? Klikkaa alta ja pyydä meiltä tarjous.